pitää. Se on oikein huikea tarina. Nyt ei viime aikoina tullut enää niin paljon, mutta sanotaan 5-6 vuotta sittenkin. Niin aina kun meni johonkin uuteen kaupunkiin pelaamaan, niin sitä, se oli naapurihuoltaja ja tuli sanoa, että hei, että mulla on pari tuollaista vielä vanhaa jofakypärää, että ei tarvii. Mutta niillä on muuta tarvii, että kun niitä ei ole tehty parikymmenen vuoteen, niin ne on aikamoisia kultakimpaleita, varsinkin mulle. Ja periaatteessa meillä pitäisi olla aina uusi kypärä, kun kausi alkaa. Niin nyt rupeaa olemaan pikkuhiljaa kypärätkin loppu, mutta se on aika huvittavaa, että ne heti tulee sitten mieleen, että hei, Teemu pelaa tällä, että pannaan siemmaa niille, ne, että mä saan ne, ja se on ollut ihan makeata. Siis ihan kaamea määrä, että mä yritän välttää sitä kyllä sitten kesällä, vaikka mä tykkään kyllä spagetista, ja Sirpa on tehnyt mulle 20 vuotta kotipelipäivän spagetit, ja täytyy sanoa, että kertaakaan ei ole vielä kyllästyttänyt, että aina se on maistunut hyvältä. Mutta kyllä mä tosiaan kesällä yritän välttää pastaa, että sitä on tullut niin paljon tahkottua. Mutta se on hyvä ja se on niin kuin meille semmoinen, me koetaan, että se on hyvä pelipäiväruoka ja näin menee. Jaha, mulla on 10 täällä ja 15 Amerikassa. Että 25 niitä varmaan tällä hetkellä on. Mä oon viime vuosina vähän vähentänyt, että joskus oli yli 40 autoakin, mutta se rupesi olemaan vähän liikaa. Mä olin vähän kuin Sulo Vilen, että aina kun saa jonkun hyvän diilin tai löysi jonkun makein, niin se piti hankkia. Mutta nyt on vähentänyt niitä ja muuten. Tietysti nyt omat kaksi vanhinta poikaa ajaa autoa jo, että ne pääsee nauttimaan kans näistä makeista autoista. Niin se on tietysti yksi sellainen yhteinen juttu meidän perheen pojille.